Hyvää iltaa. SDP:n Kämmenen uutiset. Kalifornialainen rikosjuttu otetaan ilmeisesti uudelleen käsiteltäväksi syyttäjän tuuletettua tahallaan. Anteeksi, vatsaansa oikeussalissa. Puolustusasianajaja Clark Head on esittänyt Sonorassa vetoomuksen uuden oikeudenkäynnin järjestämiseksi, koska syyttäjä oli päästellyt niin sanottuja luonnon ääniä ainakin 100 kertaa hänen puolustuspuheensa aikana. Head on puolustanut murrosta syytettyä asiakastaan valamiehistölle, joka totesi tämän syylliseksi. Puolustajan mukaan päätös johtui siitä, että syyttäjä onnistui kovaäänisillä päästöillään häiritsemään valamiehistön keskittymistä. Head aikoo syyttää syyttäjä Ned Lowenbachia virkavirheestä ja perusteli tuimasti aiettaan näin. Puolustusasianajajan valamiehistölle pitämä päätöspuhe on luonteeltaan pyhä. Tavallaan se on puolustettavan viimeinen tilaisuus, eikä sitä pidä keskeyttää. Kaikkein vähiten naurattamalla valamiehistöä jatkuvilla pieruilla. Syyttäjä väitti kyllä, että kyse oli vahingosta, mutta en usko sitä, koska hän päästeli niitä jatkuvasti ikään kuin vähätelläkseen minua ja asiakastani. Hän liikkui koko ajan oikeudenkäynnin ajan ympäriinsä repien papereita ja sen jälkeen hän päästi aina pussun. Oli kerta kaikkiaan mahdotonta keskittyä. Ja vähän pitkä uutinen kai. Olen esiintynyt yli 50 valamiehistön edessä, mutta ikinä en ole kokenut mitään tällaista. Sonoran piirisyyttäjän virasto ei ole toistaiseksi pitänyt tapausta kommentoinnin arvoisena. Ole hyvä, Kai. Naapuri pyyhkii hyvin. Ruotsalaiset käyttävät eniten WC-paperia Euroopassa. Scott Paper Companyn mukaan ruotsalaiset kuluttavat keskimäärin 8,3 kiloa vessapaperia vuodessa nokkaa, tai pitäisikö sanoa peppua kohden. Vessapaperin kuluttajana kakkosena ovat norjalaiset, jotka käyttävät pyyhkimiseen 6,8 kiloa vuodessa, tanskalaiset 6,3 kiloa vuodessa. Pienimmällä paperimäärällä selviävät portugalilaiset, galilaiset, joiden kulutus on vain 2,2 kiloa. Espanjalaiset käyttävät pyyhkimiseen 2,6 kiloa vuodessa ja irlantilaiset 3 kiloa. Tutkimuksen mukaan erot eivät johdu sorminäppäryydestä tai yleisestä hygieniasta, vaan pikemminkin ostovoimasta ja paperin hintatasosta vertailumaista. Ole hyvä, Pirkko. Kiitos. Neuvostoliitossa on perustettu ensimmäinen nimettömien alkoholistien AA-kerho. Moskovalaiset aloittelijat, kerhoon kuuluu 40 jäsentä. Jäsenet eivät tiedä toistensa sukunimiä, eivätkä työpaikkoja. He puhuttelevat toisiaan etunimillä, jotka nekin voivat olla tekaistuja. Kerhossa ei keskustella vain alkoholismista, vaan usein myös esimerkiksi kirjoista tai elokuvista. Pääasia on yhdessäolo ja toisten tukeminen. Yksi kerholaisten periaatteista on omien vikojen tunnustaminen, sillä edistyäkseen on voitava arvioida myöskin menneisyyttään. Ja sitten tähän loppuun vielä tällainen iloinen kevennysuutinen. Kaliforniassa tänä aamuna kuulemma eräs mies oli kompastunut, kaatunut, housut repeytyivät ja pylly näkyi. Hassun hauskaa uutispätkä. Räkäklubi kurkkuun.
Kevennystä kerrakseen.